Moi, mä oon Teresa Juurista. Mä oon Fanny Milling. Onpa varmaan. Kiitos kohteliaisuudesta. Mennäänkö kaupalle? Okei. Onpa mennä mallinukke. Hei, en mä ole mallinukke. Ai sorry. Mä oon kauhean rumalaate mun. Sitten on penseen yök. Haluatko vaatteita? No ainakin mä voisin ostaa jonkun harjan täältä. Mä oon en usko. Hyi, mitä rumia yök. Mä en osta. Hei, mä otan sen eka. Ota. Otan. Hei. Mä otan sitä tänne. Läppämä. No, niin on säkin. Ha! Tyhmä. Mä kerron poliisille, että sä haukuit mua. Mitäs tissaat? Sori, mutta niin poliisit ei saada sillä. Kyllä välittää, jos mä kerron, että mä haukku presidenttiä. Tai että sä haukuit presidenttiä. Mä en haukunut presidenttiä. Ja et saa. Ai niin, siis kuka tässä on idiootti? Sä. Ai jaa, niin varmaan. Mä en käy enää heitä sun kanssa. Diiva. Hei, koira! Hei! Mikä on? Anteeksi, jos se kävi sun kimppuun. Hyi, se on kauhean kuolaaja. Miten vaan? Ammu! Ne! Hei, mä kuules, menetpäs vähän syömään tuon äskeisen Diivan mekkoa. Njau! Apua! Hyi, se mutkuttaa mun isän mekkoa. Nää! Mitä? Et sä kuuntele, mä perä. Pian. Apua. Hyi, sinun vatikka. Mä vihaan vasikoita. Moi moi. Fanny! Missä sä oot? Toi vasikka utkutti mun vuoden vanhaa mekkoa. Käy osta mulle uus. Mä en oo sun palvelija enää. Enkä oo koskaan ollutkaan. Nyt mulle. Mä en aio ostaa sulle mitään enää mun rahoilla. No, anna vähän angiomme, kun mä kerron, millainen luuseri saa tätistä palvella mua. Ja muutenkin, se on mun kauppa. Kuules arvaa mitä tää on Mailin kauppa. Haha, ja eläpä kuvittelen liikoja. Minä nimittäin ostin tämän viikko sitten. Kiinnostaa aivan hirveästi. Niin varmasti kiinnostaakin, kun olen julkis. Joo, niin varmaan. Sä et varmaan ole mikään julkis. Sä vaan yrität olla joku. Kuule, älä hättele mua. No joo, whatever. Moi moi! Hei, odotas mua hetki. Odotas nyt, hei, Diiva. Ai! Täällä ei täällä ole myynnissä enää asia. Haha, ja en tiedä, olisiko minä yritän nyt sinun saavamiseen. Miksi sinä niin ruma? Oi hei Terve, mitäs sulla? Kaikki mun kaverit pilkko näitä majoksen pisti. No, mua sanotaan jaattomaksi. No, mulla on vaan yksi jalka. Loista, mikä sen leikkauksia? Se maksaa liikaa. Oisko sulle antaa vähän rahaa? No ei taida. Haha, ja jos niillä on ilmeisesti kavereita, ei, en
En minäkään olisi kenenkään kaveri. Toivon mukaan kukaan ei ilmesty minua kaveriksi. Nyt on kaikki rupes palvella minua. Olenhan nyt sentään näin hieno. Ja toisella kanssa minä tikkikin. Ha! Jo uskaltavatkin pilkata minua. Missä se yksi oli? Apua! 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 Auttakaa! Äkkiä joku auttakaa! Apua! Mitä nyt? Tuolla on yksijalkainen mies. Aivan kamala. Ai niin, mutta missä minä edes huikkaan? Koska minä halusin apua. Niin, mutta minä en ole enää palveluksessa. En minä sanonutkaan, että olisit palvelijani. Ai niin. No, miksi edes turhautua tulla tänne diivan? Terve! Mä sain jalkani takaisin! Hei, kas mä siellä. Hei, minne sä menitkaan niitä? Taas mä sisästin yksin. No, otan tän kasvupaikan nyt oikeesti. Missä tämä missä on? Hei, huhu. Onko täällä ketään? Oliko tää karhu vai mikä se oli? Apua, tää on karhu. Ei, se oli minä, joka on hyvin vihainen, koska sinä pilkkasit minua asua sukumaan. Hyvä, no mitä asiaa? Ostaisin tämän kaupan. En myy sitä edes miljoonasta. Totta kai kaupat tuli. Kiitos. Tuossa rahat. Kiitos. Nyt mä oon rikas. Nyt mä muuta havailee. Elän siellä koko elämäni loppuun asti. No niin, kun ne kaksi tai ne tulee tänne. Ne saa kokea, että mä en olekaan aivan tyysin. Ja sitten mä nostan koko paikan hinnat ja myyn. Mitä hienompaa mallistoa. Myön mä sitä lutkuttavan vasikon. Ai hei! Noin. Teettekö ostoksille? Me ei käydä tässä kaupassa sarjastaan. Miksi että minä voisin antaa teille jopa alennusta, jos olisitte ystäviäni? Eikö sinä haluat olla meidän ystävä, ja vaikka olet pilkanut meitä vaikka kuinka paljon? No okei, tästä on ruma. Sä oot kaunis Tiro. Ja sulla on hieno silti. Sä oot melko hyvä paletissa. Kaveri. Kiitos. Kaveri. Ollaanko kaverit? Joo. Kätellään kanssa. Noin, mitä te haluaisitte ostaa? Mä voin käydä hakea varastosta, jos jotain ei löydy. No... Meinasin kyllä, että jos jotkut housut vois olla kivoja. Okei, haluatteko tää niinkun... farkut vai sellaiset vähän makeammat räppihousut? Molemmat. Okei. Tässä olisi. Olisiko nää hienoja? Ei mun pitää nopeasti mennä maailmaan. Moi moi. Noin noin. Wow. No jos just ihanat. Entäs nämä vähän coolimmat, jos menee vaikka johonkin bileisiin? Joo. Hei, mut munkin täytyy sori nyt mennä, mutta tässä on mun numero. Se maksaisi vajaa 10 euroa. Tässä. Kiitos, tuossa 2 euroa. Kiitos, moi moi. Moi moi. Eivät tehnyt sen, mä viistin niitä 10 euroa. Hehehe. Näin nyt tehtiin. Terve, mitä sä ostaisit? Mä en nyt oikein verran ostaa mitään. Osta please, jotain osta. Hei, avatas. Nyt käy näin kiintyväksi. Mun mies nyt lopettaa. Osta jotain. Osta jotain. Ei. Osta. Täten me rikot oman kauppasi. Ajos! Tällaista tämä elämä on. Ei kukaan minusta piittaa siltikään. No, nyt hei, nähdään kakkosessa osassa. Kiitos!